Mika Valtari kirjassaan Siellä, missä miehiä tehdään, kirjoittaa näin. Minä rakastan tätä maata, sen sielu, sen harmaa ja punainen sielu, sen murheellinen, kaihomielinen sielu. Sen julma ja väkevä sielu on myös minun sieluni, sinun ja minun, meidän kaikkien sielumme. Työttömänä syntymään saattoi hän tämän maan pohjoiseen ja kylmään, jossa jo esi-isät juovuksissa totta kai makasivat vaimot lapset, jos ne kiinni sai. Perinteisen miehen kohtalon halus välttää poika tuon. En koskaan osta kirvestä, enkä koskaan viinaa juo. Muuten juon talon, lumihankki kutsuu perhettä talvisin. Vaan en tahdo tehdä koskaan lailla isin, mut kun työn välityksestä työtä ei saa, älä kohtalon koura juottaa väki juomaan. Turmiolla tommi taas herää henkiin, ja herrojen ölkyt tarttuvat renkiin kohti laukkaa viinakauppaa. Sen miehen epätoivoon ajaa, kun hallaviljaa korjaa. Keskeltä kylmän mullan hiljaa, kylmä silmä tuijottaa. Kun kirves kohoaa keskeltä kumpujen mullasta maan, isät ylpeinä katsovat poikiaan. Työttömyysviina, kirves ja perhe, luomihanki, poliisi ja viimeinen erhe. Tämä tuhansien murheellisten laulujen maa, jonka tuhansiin järviin juosta saa. Katajainen kansa, jonka itsesääden määrä ei mittaa järki eikä kärki määrä, jonka lauluissa hukkuvat elämän valtikortit ja kiinni pysyvät toivoa portit, ei ryhmä toivosta. Ne kertovat